Torstai-aamua täältä Savonlinnasta. Viime yö meni kyllä niin, että nukuin ihan kuin tuukki. Se on erittäin harvinaista, että nukuin niin hyvin. Tietenkin sitten kun sitä oikein sikkeästi nukkuu, niin aamulla oli ongelmia sängystä pääsemisen kanssa. Mutta tässä minä kuitenkin oon. Tänä aamuna heräsinkin sitten vähän aikaisempaan, kun vein tuon äitin kerhoon. Ja siellä sitten Turaukin siskokin jo ootti kerhopaikalla, että yhdessä pääsevät sitten menemään sinne sisälle ja viettämään mukavan päivän siellä. On se ihan mahtava juttu, kun on tuommoisia kehitelty noille iäkkäämmille ihmisille, että ei tarvitse jäädä yksinään kotiin. Kello soi minulla, joka on harvinaista. Sitä minä yleensä tee ihan sen takia, että minä saan nukkua edes aamusta, jos on paljon yöllä valvonut. Mutta minä heräsinkin jo ennen kellosoittoon tänä aamuna ja se on kyllä harvinaislaatusta sitten. Eilen oli niin mahtava päivä kerta kaikkia, että ei olisi niin kuin paremmasta väliksi. Oikein semmoinen kesäinen päivä. Nautin monenlaisista asioista eilen, kun ei vettä satanut ja oli lämmin. Niin kuin varmaan monet teistä. Siellä tuntuu olevan niitä innokkaita penkkiurheilijoita ja tietysti ne kisatkin on nyt ollut menossa siellä telkkarissa. Ja mie en ole oikein välittänyt niistä penkkiurheiluista. Mie on ehkä enemmänkin sellainen, tykkään lähteä liikkumaan luontoon, jos vaan kykenen. Ja sitten se, että ehkä joku, mikä minua nuorempana kiinnosti, niin oli moottoriurheilu. Se on ehkä semmoinen, mutta sekin on jäänyt pois, kun jotenkin tuntuu, että korvat ei kestä enää sitä hirmusta pärinää. Tänä päivänä nyt sitten niitä tupahommia. Ainakin ruokaa pitää laittaa. Katsotaan mitä minä keksin. Ja varmaan siitä videoa sit huomenna. Minä nyt otan ihan, niin kuin sanotaan laulussakin, että ota löysin rantein. Älä jännitä. Ota vastaan tämä elämä. Sitä hirvittävästi opettelen. Yölläkin sato ihan kuin kaatamalla, siis kohina kuuluu. Turaukki on siellä metässä edelleen. Ja se kyllä tänään ainakaan pääse raivaamaan, kun on noin kova tuo sade. Se on kyllä luvannut koko päiväksi tuommoista tupaukon ja tupaakan keliä. Joo, tässä välillä olisi nyt aikaa sitten touhuilla vaikka mitä. Sitten 2 minä menen hakkeen taas äitin sieltä kerhosta. Toivottavasti olette jaksanut päästä sängystä ylös. Ja toivottavasti mieli on hyvä. Tai ainakin kohtuullinen. Paljon on lähipäivinä puhuttu niistä. Niin minä olen puhunut ja niin kuin nuo on kertoillut nuo minun seuraajatkin siitä
tunteiden näyttämisestä. Minun mielestä se on hyvä piirre ihmisessä. Helpottava asia, jos pystyy tunteet näyttämään. Jos ne taas kätkee, niin sillä on paljon ikävämpiä seurauksia. Mutta eilisen päivän todella nautin siitä kelistä. Ja ajattelin, että voisin nyt tähän ihan aamupäivään laittaa teille eilisen videon, mitä eilen tuossa sitten iltapäivällä illalla tein. Ja olen iloinen, että tuli tehtyä, koska sääkartta kyllä lupaili tälle päivälle tuota, mitä se nyt ulkona on, niin on ihan iloinen siitä, että tuli tehty. Te varmaan haluatte katsoa. Siispä pitemmittä puheitta, minä jatkan kahvin juontia ja laitan teille tulemaan eilisen iltapäivän ja illan tunnelmia. Olisikohan meillä mielessä uudet kuijeet? Muistatteko te silloin kerran, kun minä tein sitä rieskaa, joka täysin epäonnistui, kun en muistanut keittää niitä ryyniä. Nyt minä ajattelin, että tässä on uuteen päivään taas päästy käsiksi ja kohtuu hyvin on nukkunutkin. Niin joskus kokeiltaisiin nyt tehdä sitä kaurarieskoa niistä kaurahelmistä, mitä silloin tein. Vähän paremmalla onnella, jos nyt tehtäisiin. Joo, se karviaishillo, mitä minä tein, niin siitä tuli ihan hyvää. Minä tuohon sekoittelin isommalle lautaselle, laitoin sitä karviaishilloa ja vähän mansikoita ja vähän mustikoita. Ja kyllä oli hyvän makusta tuossa kreikkalaisen jogurtin päällä, kun söin. Ja ihan takusti on kaikki vitamiinit tallella, kun ei ole keitetty yhtään. Tietysti sitä muuten vaatii sitä sokeria reilusti tai makeutusainetta, mutta hyvää siitä tuli. Niin, tästä kaurarieskasta. Minä nyt etukäteen illalla laitoin jo nuo kaurahelmet likkoomaan vetteen. Ja ne oli yö yli vedessä. Ja nyt tänä aamuna niitä ei tarvinnut kuin pikkusen kiehauttoon, niin ne on ihan pehmeät. Et joskus minä tällä kerralla onnistuisin. Jos sattuu vaikka turaukki tulemaan tänä päivänä tuolta metästä poikkeen, niin saisi tuoretta rieskoa. Kokeillaanpas yrittää. Leivin pellin varasi siihen valmiiksi ja 2,5 desiä kaurahelmiä. Mistä niitä nyt sitten sattuukin saamaan. En tiedä onko miten monessa kaupassa näitä, mutta ainakin täällä päin Prisma ja City Marketti myypi näitä Rapion tuotteita. Tai sitten suoraan sieltä Rapion myllyltä. Hetkinen, miepäs käit vielä Pesasen joka tapauksessa. Paijan on jo röhnännyt, niin sitä ei tarvii suojata millään. Eli 2,5 desiä kaurahelmiä ja 7 desiä vettä.
Puoli desiä maitoa laitetaan. Sitten 2 ruokalusikallista öljyä. Mie yhden laitoin siihen, keitin vetteen, niin mie paan tähän nyt vaan sitten tuon yhden. Puolitoista teelusikallista suolaa. Ja minun teelusikka on tuossa tämmönen. Paan kädellä. Vähän niinku arviolta. Sekoitan vähän näitä. Laitetaan 2 kananmunaa. Vähän kurkin, että miltä näyttää. Hyviä ovat. 2 kananmunaa. Ja 3 desiä vehnäjauhoja. Joo, se isä nyt tänä päivänä puolen yöaikaa, kun puolen päivän aikaa höperö minua. Puolen päivän aikaan lähtöä sitten sinne jaksopaikalle. Ja ehkä sitten sieltä tulee käymään sunnuntaina tuolla vapaaseurakunnassa, kun sinne se niinku mieli. Ja se onkin se lupa hänelle kysytty. Hän saa käyttää taksia ja sieltä pääsee ihan hyvin lähtemään, kun minä olen niiden kanssa siellä sopinut. Nyt muuten näyttää tää rieskataikina sellaiselta, kun tän niin kuin pitäisi. Sotketaan vielä vähän. Nyt jos ei onnistu, niin sit minun pitää nostaa kädet pystyyn. Ja vitetään se sitten tähän pellille. Minun maha on sellainen myöskin, lienenkö isältä perinyt, että ei niinku ohrajauhoja ei kestä. Ja on moni sellainen juttu, mitä minä en pysty syömään. Käypi mahaa koskemaan. Ainakin tää nyt näyttää tää rieskataikina hyvältä. Tää näyttää niinku rieskataikinalta. Jos tää onnistuu, niin tämä äitin herkku niin ei jää sitten kyllä viimeiseksi kerraksi, mutta jos ei, niin sit voi olla, että jää. Uuni on nyt tuossa 2,5 saassa minulla ja semmonen 20-30 minuuttia niin pitäisi kyllä olla kypsä.
laitetaan nyt se 20 minuuttia, niin katsotaan sitten, että miltä se näyttää. Nyt muuten onnistui rieska. On tosi hyvä. Sitten jos haluaisi paksumpaa, niin sit pitäisi laittaa semmoiselle vähän pienemmälle pellille, mutta nyt on kypsä ja nyt on hyvä. Onneksi minä onnistuin. Vähän laitoin oivariinia tuohon päälle, niin avot. Nyt minä taidankin tässä vaiheessa lähteä käymään pyörälenkillä, kun aurinko paistaa niin nätisti. Reppu selkää ja juomista vähän siihen ja pyörälenkille. Voipiko mukavampaa ja kauniimpaa pyöräilytaukopaikkaa olla? Minä on nyt tullut semmosen 6 kilometriä. Ja minullahan ei ole mikään kiire. Kun minulla on tuolla sitä evästä ja pyörästä saan apuja minkä tarviin. Nyt tähän asti olen ajanut tuolla pelkällä ekolla ja osittain ilman tehoja. Niin kyllä siitä saapi tehokkaan tuosta sähköavusteisellakin ajettavasta. Tuolta tulin. Tuolla on Hevonpään niemi ja siellä on se veneiden tankkauspaikka. Tuonne päin lähden sitten jatkamaan. Kyllä on aivan älyttömän ihana ilma. Siis kun ei ole liian kuumakaan. 16,8 oli kun läksin. Niin ja 23. päivä elokuuta. Täällä on levähtäjille tällaiset penkit. Pikkusen otan tuossa juomista ja jatkan tosiaan sitten matkaa. Tai nuo taustalla olevat saaret on niitä kasinon lähellä olevia saaria. Sitten tässä on tämmönen jumppapaikka. Siinä voisi vetää vaikka leukoa. Siellä on kaiken maan tankoja ja painoja. Tuossa taustalla siellä kulkee sitten se meidän ohitustie. Ja siellä on sitten takana oikealla tori. Nyt tultiin tähän. Ootteko te kyyvissä? Ootteko te mukana? No oottehan työ. Kivaa. Nyt ajettiin tähän Kasinosaaren kohdalle. Eikä on nätit kukkakorit. Joo, tuolla on Spa Hotel Casino. Ja vanha kasino.
teatteri- ja konserttipaikka. Ja vielä täällä näyttää oleva näitä huippuhienoja paattiakin. Ja pukkakorit jatkuu tuonne kauas koko tän kauppatorin seutuville. Siellä on taustalla sitten tuo rautatieseisake. Ja tuolla mihin nuo pyöräilijät menee, niin on tuo alikulkutunneli tuonne torille. Oi että täällä on ihana ilma. Tää on kyllä oikeastaan upeeta tää keskustaseutu. Ihan täältä rannastakin käsin kahtoin. Eikö? Lähde. Aivan ihana. Ja sit tuosta on ne portaat tonne pysäkille. Nyt on täällä Kyrönsalmen sillalla. Siellä on Andritzin tehas taustalla vasemmalla ja meidän ihana Olavinlinna siellä. Tuossa kyllä upealla paikalla rannassa nuo asuintalot. Tää lienee Tuokkolanlahti. Ehkä. En oo ihan varmaa, kun tää ei oo minun omaa aluetta, mutta tai en harvemmin täällä liikun, mutta muistelisin, että olisi. Tuolla taustalla näkyy sitten tuo Kyrönsalmen silta. Kaunista. Oi että. Äärettömän kaunista. Vielä on kesä jäljellä, vielä tulee kauniita päiviä. Lauletaan laulussa. Ei vois parempaa unelmoida kuin tämä ilma pyöräilyyn. Hitaaseen tahtiin rauhallisesti. Siellä on Miekkoniemi. Asutusaluetta. Nyt ollaan Kyrönsalmen sillalla täällä toisella puolella. Ja tosiaan tästä kulki ennen se syvä väylä. Ja silta oli avattava. Nythän se menee sieltä Laitasalmesta ja aivan ihana, kun ei tarvi siltajonoissa seistä. Reilu 17 kilometriä takana. Pysähdyn nyt taas tähän pienelle kivalle tauolle tähän rantaan. Ja tosissaan oon tehnyt tätä matkaa vaan nautiskellen. Hissukseen ja kuulostellen sit omaa jaksamista. On täällä muitakin pyöräilijöitä ja kävelijöitä. Eikä nämä maisematkaan ole ikävämmät.
Sieltä pilkottaa motonetti. Savonlinnan vanha rautatieasema. Siinäkin sisältyy paljon muistoja. Taustalla kirjasto. Ja tuo ensimmäinen piippu, mikä näkyy tuossa, niin se on sitä kiisteltyä Savolan aluetta, johon ei edelleenkään ole mitään ratkaisua tullut. Ja sit kaukana siellä pilkottaa meidän kirkon torni. Sanoisin, että kaunis on tämä meidän kaupunki näin kesäisenä. Miksei talvellakin? Se on vaan katsojan silmissä se kauneus sitten. Nyt jo paluumatkalla tässä Laitaatsillan päällä. Enää ei ole pitkä matka kotiin. Paljon tuolla noita huviveneitä tuolla taustalla. Vielä viimeiset niin ihanat ja mahtavat maisemat. On tässä Poukkusillassa nyt. Ennen muinoin tässä Poukkusillassa käytiin kokkojuhlassa aina juhannuksena. Seurakunta oli järjestänyt sen kokkojuhlan ja ai että se oli juhlaa, kun sai tulla kattoo kokkoa ja näki enemmän ihmisiä kuin mitä siellä muualla. Ja sitten tuolta sai, jos halusi, niin ostaa makkarookia. Palanpainikkeeksi sitten limpparia tai kahvia. Tässä se aina oli ihan tässä rannan tuntumassa. Tuossa kolosessa, mikä tuossa eessä on. Nyt on ne puuha-ihmiset jo niin iäkkäitä, että eivät jaksa enää touhuta tuollaisten asioiden parissa. Eikä nuoremmat kehtoo. Ja nuorilla on monta semmoista omaa juttua, joka sitten taas on esteenä esimerkiksi tuollaisien juhlien järjestämiselle. Miepä polkasen tästä kotiin. Tässä ei ole enää kuin sellainen, oisko about 3 kilometriä vajaa. Ja sitten mie toivon teille hyvää päivänjatkoa. Ihan mahtava juttu, kun läksitte minunkaan pyörälenkille. Eikö ollutkin kiva? On niin hyvä ilmakki. Ja meillä oli ihan rattosa pyörälenkki. Rauhallinen ja rentouttava. Moikka!